Noin. Joskus syötävän hankkiminen edellyttää radikaaleja keinoja. Sen jokainen suomalainen tietää. Ei auta. Ei auta. Kirves vaan kainaloa ja pihalle. Toki se ihan mun kainalossa tällä hetkellä on, mutta radikaalit keinot käyttää. So, pistetään lihaa tummumaan. Makkaraa grillattu, ei se muuten tummu se liha siinä, jos se ei polttele. Moi.